Tutustutaan HH Finnan tarkennettuun hakuun. Finnan perushaku. Tämä hakulaatikko tässä Finnan etusivulla on usein ihan riittävä tiedon hakemiseen, mutta jossain tapauksissa kannattaa käyttää Finnan tarkennettua hakua. Esimerkiksi silloin, kun olet hakemassa tietoa opinnäytetyöhösi, esimerkiksi jostain vähän kapeammasta aihealueesta, silloin saattaa tarkennetusta hausta olla sinulle hyötyä. Mennään tarkennettuun hakuun täältä. Kuten huomaat, niin Finnassa on itse asiassa 2 erilaista tarkennettua hakua. Toinen tarkennettu haku kohdistuu kirjaston kokoelmiin, eli sieltä voit hakea niitä samoja aineistoja kuin sieltä Finnan etusivun haulta. Painettuja kirjoja, e-kirjoja, opinnäytetöitä ja lehtiä. Ja sitten oma tarkennettu haku on kansainvälisiin e-aineistoihin, eli sen tarkennetun haun kautta voit hakea niitä kansainvälisiä artikkeleita, kansainvälisiä tutkimuksia ja niin edelleen. Lähdetään etsimään tietoa nuorten kulutustottumuksista. Nyt voisin lähteä tekemään tätä hakua niin, että kerään tähän ensimmäiseen hakuryhmään nuorisoa ja nuoria kuvaavia hakusanoja. Esimerkiksi nuoriso, nuoret, molemmat kuvaavat samaa ihmisryhmää, kuten myös teinit, teini-ikäiset. Tämän teini-hakusanan katkaisen tuosta kohtaa, kun sana lähtee taipumaan. Finnassa katkaisumerkki on tähti. Ja koska hakutuloksessa riittää, että jokin näistä sanoista löytyy tuloksista, niin käytetään täällä hakusanojen yhdistämiseen OR-operaattoria. Eli se yhdistää näitä vaihtoehtoisia hakusanoja. No nyt lisään täältä toisen hakuryhmän ja rupean tähän hakuryhmään keräämään hakusanoja, jotka käsittelee haun toista osaa. Taas katkaisen tähdellä kulutus, kulutuskäyttäytyminen, kulutustottumukset. Ja sitten täältä saan lisää näitä hakukenttiä. Esimerkiksi ostokäyttäytyminen. Ja vielä voisi käyttää vaikkapa sanaa shoppailu. Taas jälleen kerran nämä sanat keskenään vaihtoehtoisia, niin yhdistetään sanat keskenään tällä OR-operaattorilla. Sen sijaan on tärkeää, että lopputuloksessa on nuorisoa kuvaava sana ja siellä täytyy olla myös tätä kuluttamista kuvaava hakusana. Eli oikea vaihtoehto yhdistämään nämä 2 eri hakuryhmää on AND. Finna löysi 66 tulosta tällä tavalla hakea. Ja täällä tosiaan voisi nyt lähteä rajaamaan tätä hakua sit halutessaan. Esimerkiksi, että jos haluaisi katsella pelkästään kirjoja, niin voisi täältä käydä sen tekemässä. Ja taas voisi valita esimerkiksi kokoelman mukaan, jos haluaa katsella mitä Haagan kirjastosta löytyy, niin voi täältä käydä sen katsomassa. Ja nyt voi jälkikäteen sitä vuotta halutessaan rajata tai vaikkapa kieltä, jos haluaa ensin tutustua aiheeseen suomenkielisen aineiston avulla. Katsotaan sitten vaikka sitä ensimmäistä hakutulosta siellä tarkemmin. Kannattaa mennä sinne kirjan tarkempiin tietoihin. Ne saa täältä auki, näytä kaikki tiedot. Täältä löytyvät esimerkiksi aiheet, eli ne asiasanat, jotka kuvaa tämän kirjan sisältöä. Näitä sanoja voisi sitten jatkossa käyttää, kun tekee tiedonhakua eteenpäin. Tai jos haluaisi vain ylipäänsä lähteä hakemaan tietoa shoppailusta, niin kun klikkaa tästä, niin Finna tekee sen haun tällä hakusanalla. Mennäänpä vähän taaksepäin sinne hakutuloksiin. Ja aloitetaan uusi tarkennettu haku. Etsitäänpä nyt lisää tietoa tästä aiheesta kansainvälisistä e-aineistoista. Eli siirrytään nyt sinne omalle kansainväliset e-aineistot välilehdelle. Nyt on hyvä muistaa, että kun haetaan kansainvälisistä aineistoista, niin suomen kieltä ei kannata haussa käyttää, vaan on hyvä sitten käyttää englanninkielisiä hakusanoja. Tämä on pikkasen erilainen tämä lomake täällä kansainvälisten e-aineistojen puolella, mutta ihan samantyyppinen haku onnistuu täälläkin. Eli tehdään nyt niin, että tähän ensimmäiseen laatikkoon kerätään nuorisoa kuvaavia sanoja.
young, youngsters, siksi tuo katkaisumerkki, samoin teen, teens, teenagers ja sitten adolescent. Kaikki sanat kuvaavat samaa ihmisryhmää. Ja taas kyse vaihtoehtoisista hakusanoista, niin valitaan sieltä or. Ja sitten tähän toiseen hakulaatikkoon kerätään kuluttamista koskevia sanoja. Consumers, consumer behavior ja niin edelleen. Ja laitetaan tännekin vaikka tämä shopping. Ja taas yhdistetään vaihtoehtoiset sanat keskenään OR-operaattorilla. Ja Finna tekee oletuksena niin, että se yhdistää nyt nämä kaksi hakulaatikkoa AND-operaattorilla, eli sitä ei tässä nyt tarvitse erikseen valita. Mennäänpä tekemään haku. Nyt löydettiin yli 51 000 tulosta, eli aika paljon. Syynä on se, että nämä eri kansainväliset tietokannat, joista nyt hakua tehtiin, niin ne on todella suuria. Ja jos hakua tekee, niin kuin äsken tehtiin, rajaamatta sitä hakua tarkemmin, niin saadaan todella paljon tuloksia. Osa niistä ei välttämättä ole sitten ihan kaikkein oleellisinta aineistoa. Eli ehkä kannattaisi käydä tarkentamassa tätä hakua. Sivun yläreunassa on muokkaa tarkennettua hakua. Päästään sille äskeiselle hakulomakkeelle tekemään vähän tarkennuksia. Tosiaan nyt haettiin äsken kaikista mahdollisista tiedoista, mitä siitä aineistosta on olemassa, mutta jos me rajattaisikin hakua pelkästään otsikkoon, eli haetaan näitä hakusanoja sieltä aineiston otsikosta, niin silloin voidaan olla suhteellisen varmoja, että jos se meidän hakusana sieltä otsikosta löytyy, niin silloin se aineisto myöskin aika keskeisesti käsittelee juuri sitä meidän aihetta. Katsotaanpa, miten tämä vaikuttaa siihen lopputulokseen. No nyt tiputtiin jo alle 2000, eli aika reippaasti haku tarkentui. Hakutulosta voi lähteä rajaamaan vielä eteenpäin. Ainakin kannattaa käydä valitsemassa täältä koko teksti saatavissa. Se tarkoittaa sitä, että silloin sinulle näytetään vain ne aineistot, joista se koko teksti on luettavissa. Aineistotyypin alta pääsee katsomaan, mitä erilaista aineistoa Finnan haku löysi. Eli siellä on esimerkiksi e-artikkeleita, on opinnäytteitä, sanomalehtiartikkeleita ja niin edelleen. Jos tosiaan vaikka pelkkiä sanomalehtiartikkeleita haluaisi katsoa, niin täältä klikkaamalla pääsee niitä katsomaan. Tuolla on tuo kohta vertaisarvioitu. Jos se valinnan tekee, niin silloin saa lopputulokseksi tutkimusjulkaisuja. Tutkimusjulkaisut ovat esimerkiksi opinnäytetyöhön aivan oivallisia lähteitä. Otetaanpa sieltä se rajaus. Katsotaan nyt vaikka tätä ensimmäistä artikkelia tässä tarkemmin. Tämä kohta kertoo, että missä tietokannassa tämä artikkeli on saatavilla. Tämä nimenomainen EBSCOn Business Source Elite tietokannasta. Ja sitä artikkelia pääsee lukemaan klikkaamalla sitä tietokannan nimeä. Joskus saattaa niitä tietokantoja olla useampiakin, niin kuin esimerkiksi täällä. Eli tämä sama julkaisu löytyy useammasta tietokannasta. Silloin voit valita tuolta minkä tahansa. Mutta mennään nyt tuosta. Nyt siirryttiin sinne EBSCOn Business Source Elite-tietokannan puolelle tämän artikkelin tietoihin. Eli sieltä voi käydä esimerkiksi katsomassa niitä asiasanoja, jotka kuvaavat tämän artikkelin sisältöä. Sieltä joskus voi saada ihan hyviä ideoita uusiksi hakusanoiksi, joilla voi tietoa hakea sitten vielä lisää. Ja sitten voi käydä vaikka katsomassa tämän abstraktin vähän silmäillä, että onko tämä sellainen artikkeli, mistä on kiinnostunut. Ja sitten tuolta PDF Full Text linkin takaa pääsee sitä artikkelia sitten lukemaan. Ja artikkelia voi sitten vaikka, sen voi tulostaa, sen voi vaikka lähettää itselleen sähköpostilla talteen. Tai sitten, jos on ottanut tämän RefWorks viitteidenhallintaohjelman käyttöön, niin silloin tältä kautta pääsee viemään tämän artikkelin tiedot sinne RefWorksiin talteen. Palataanpa tuohon hakutuloslistaan vielä. Näiden tietokantojen omissa käyttöliittymissä on mahdollista tehdä vielä tarkempia rajauksia ja hakuja kuin siellä Finnan puolella. Eli jos tästä nyt haluaisi lähteä hakemaan tästä aiheesta lisätietoa, vaikka täältä EBSCOn tietokannasta, niin voisi lähteä täältä tuonne EBSCOn hakulomakkeeseen. Otetaan tuosta toi artikkelin numero pois ja tähän voisi lähteä sitä hakua sitten
tarkemmin tekemään ja katsomaan, että löytyykö tätä kautta vielä sitten jotain lisää mielenkiintoista.